Minun nimeni on Teuvo V. Riikonen, olen Parikanimisäätiön toiminnanjohtaja, eli tämän ulkoniemäläisen herätysliikkeen taustajärjestön palveluksessa. Ja meillä on nyt 3 juhlavuotta ollut peräkkäin. Toissa vuonna oli Saaren kirkon orpokotijuhlat 70 kerran saarella. Viime vuonna tuli 100 vuotta kuluneeksi vanhan orpokodin, nykyisen lastikodin perustamisesta. Ja tänä vuonna on sitten 100 vuotta tarkalleen ensi sunnuntaina Helena Konttisen kuolemasta. Meillä on 5 tilaisuutta tänä vuonna. Ensimmäinen on tämä symposiumi, ja todella olen iloinen tästä väkimäärästä. On ajatus, kun papilla, joka meni vankilaan, pitää puhetta ja mietti, mitä aloittaisi, ja ajattelee, että sanoo hyvät veljet, mutta ei sitten aloittanutkaan, ja arvoiset veljet ei aloittanut. Ja lopulta hän sanoi, että on tosi upeaa, että olette kaikki täällä tänään. Sama sanon teistä. Kolmanneksi meillä on kesäteatteriesitys Kodittomat ensi kesänä Oronmyllyllä 2 viikonloppuna. Käsikirjoituksen on tehnyt allekirjoittanut Arto Myllärinen. Neljänneksi Saaren juhlilla muistetaan tätä juhlavuotta. Ja viidenneksi olen kirjoittamassa kirjaa Ulkoniemäläisiä ukkoja ja eukkoja, jos luoja suo ilmestyy ensi syksynä. Tuossa eteessä myös kirjapöytä, meidän säätiön pappi Petri Tiusanen pitää sitä. Siellä on ihan euron hintaisia kirjoja, jotka liittyvät ulkoniemäläisyyden historiaan. Samoin Kontti-lehti, joka ilmestyy 4 kertaa vuodessa, ja joka numerossa kerätään tätä historia-aineistoa. Olemme iloisia siitä, että saamme yhteistyötä tehdä Suomen teologisen instituutin kanssa. Me olemme tavallaan tilanneet heiltä tämän symposiumin ja toimimme yhteistyössä. Meillä on täällä tänään 3 tieteellistä luentoa, joista ensimmäisen pitää professori, teologian tohtori Jouko Talonen. Hänen teemansa on ulkoniemäläisyys suomalaisessa herätysliikkeessä. Sen jälkeen on Juha Valkeapää, teologian maisteri Paavalin seurakunnan kappalainen, ulkoniemäläisyyden syntyhistoria. Ja 3. luennon pitää professori, teologian tohtori Karl Arfman. Hänen aiheensa on Kainuun hengellinen herätys ja ulkoniemäläisyys. Tavoitteena on myös luentojen jälkeen keskustella ja sitten kaikkien 3 luennon jälkeen. Kello 17 meillä alkaa täällä seurat, johon olette vielä tervetulleita jäämään. Lämpimästi tervetuloa, ja ellei Villellä ole mitään, niin annamme puheenvuoron professori Jouko Taloselle. Ole hyvä. Jo ihan lyhyesti unohdin yhden asian, eli me tehdään tästä meidän toiminnasta myöskin tilastoa, niin kuin kaikkia nykyään tilastoidaan. Me laitan kiertämään tämmöisen osallistujalistan. Toivon, että tähän merkitsette nimenne, ja sinne vielä osoitetakin kysytään, sitä ei tarvitse välttämättä laittaa. Ja sitten, jos on teologian opiskelija, niin vuosikurssi. Laitan tämän kiertämään. Niin, arvoisa toiminnanjohtaja ja hyvä pääsihteeri, arvon kollegat ja hyvä juhlayleisö. Mun teemana on siis ulkoniemäläisyys suomalaisessa herätysliikekentässä. Ja tarkastelen tässä yhteydessä ulkoniemäläisen herätysliikkeen paikkaa Suomen kirkkohistoriassa vaikuttaneena ja yhä vaikuttavana uskonnollisena herätysliikkeenä nimenomaan kirkkohistorian kirjoituksen ja kirkkohistorian tulkinnan näkökulmasta. Tehtäväni on selvittää, miten liikettä ovat tutkineet eri tutkijat käsitelleet suomalaisten herätysliikkeiden yleisesityksissä. Lopuksi esitän aineiston ja muiden havaintojeni pohjalta oman tulkintani ulkoniemäläisyyden paikasta suomalaisessa herätysliikekentässä, eli lokalisoin sen tähän meidän herätysliikekarttaan tai maastoon. Professori myöhempi arkkipiispa Ilmari Salomies oli tutkijana paneutunut syvästi pietismin ja herätysliikkeiden historiaan. Lisäksi muistamme hänet Suomen kirkon historian yleisesityksen kirjoittajana. Salomiehen Suomen herätysliikkeiden historian yleisesitys Jumalan tulet ilmestyi ensimmäisen kerran 30-luvulla ja kirjan 4. painos julkaistiin 1964. Tämmöinen pienimuotoinen yleisesitys Suomen herätysliikkeiden historiasta. 84-sivuinen teos käsitteli ulkoniemäläisyyttä 5 lauseella.
Salomies katsoo liikkeen olleen kansanomainen herätysliike, jonka alku oli Uukuniemellä, jonka keskushenkilö oli Helena Kontti. Ja mainitsee myös Parikanniemen orpokodin. Kirjoittaja sijoittaa uukuniemeläisyyden lähinnä rukoilevaisuuden haarautumaksi. Niin ikään hän nostaa esiin liikkeessä ilmenneen hurmoksellisuuden ja sitä edistäneet horrossaarnaajat. Samalla hän kuitenkin toteaa, että myöhemmin uukuniemeläisyys tässä kohden raitistui sananmukaisesti. Tämä jälkimmäinen kommentti kuvaa hyvin ja heijastaa just tämä 20-30-luvun, sanokaa me nyt pietistisen kansankirkon piirissä vahvasti vaikuttanutta tulkintaa herätysliikkeestä. Maan uskonnolliset elämää virkistävät kansalliset ja samalla liikkeen alkuvaiheiden hörhöilyistä raitistuneet herätysliikkeet. Salomies korostaa liikkeen paikallista luonnetta ja nostaa esiin Helena Konttisen roolin unissa saarnaajana. Hän ei nosta esille sitä, että liikkeen keskushenkilö oli nimenomaan naispuolinen vaikuttaja. Tällainen feministinen kirkkohistorian tulkinta ei ollut siihen aikaan muodissa. Eli silloin ei kaivettu naisvaikuttajia esiin kirkkohistoriasta ja nostettu esiin, milloin sitten perustellulla painoarvolla ja milloin keinotekoisella painoarvolla. Sitten meneekin jo aikaa ennen kuin tulee seuraava herätysliikkeiden yleisesitys. Nimittäin nyt kun on esimerkiksi tutkintovaatimuksia laatinut ja näitä oppisisältöjä miettinyt, niin on törmännyt siihen, miten vähän meillä on lopulta ollut ja on herätysliikkeessä tehtyjä yleisesityksiä, missä lyhyesti, kompaktisti ja tiiviisti olisi esitelty koko tämä suomalaisen herätysliikkeiden ja pietismin vaihe 1700-luvulta nykypäivään. Salomies oli yksi tämmöinen, mutta se ei tietystikään enää tämän päivän näkökulmasta ole käyttökelpoinen. Sosiologi Jari Haavio väitteli aikanaan Turun yliopistossa evankelista liikkeestä 60-luvulla. Sitten 1965 hän julkaisi yleisesityksen Suomen uskonnolliset liikkeet, jonka myöskin Werner Soderström kustansi. Teos sijoittuu oikeastaan uskontososiologian alaan. Ehkä voisi sijoittaa sen myöhemmin kirkkososiologian alaa, joka sitten oli aikanaan oma oppiaineensa meillä. Tämä yleisesitys oli syntynyt sen luentasarjan pohjalta, jonka Haavio piti Turun yliopistossa lähinnä kansan- ja uskontotieteen opiskelijoille syksyllä 1964. Tämä kirja oli oman aikanaan uraa uurtava ja se nosti myös kirkkohistoriallisen herätysliiketutkimuksen kannalta esille tärkeitä näkökulmia. Kirjoittaja luo ensin katsauksen Suomen kirkkohistorian yleiskehitykseen, pohtii herätystä ja herätysliikkeettä yhteisötyyppeinä. Sitten hän esittelee Suomessa vaikuttaneet herätysliikkeet 1700-luvun pietismistä alkaen ja kuvaa myöskin Suomessa vaikuttaneet uskonnolliset vähemmistökirkot ja yhteisöt. Suomen evankelisen kirkon sisällä vaikuttaneiden liikkeiden kuvaus kattaa valtaosan tästä 175 sivusta. Kirjan ansion ovat liikkeiden alueellista kannatusta kuvaavat kartat, jotka perustuvat herätysliikkeiden ja uskonnollisten yhteisöjen Haaviolle antamiin tietoihin sekä joiltakin osin myös Suomen evankelis-luterilaisen kirkon 5-vuotiskertomuksiin. Eli vaikka Haavio käsittelee tässä kirkkohistoriaa, jonkun verran taustoittaa sitä maastoa, ja sitten näitä muita vähemmistöryhmiä, niin silti merkittävä osa tästä teoksesta kuvaa kuitenkin juuri näitä kirkon sisällä vaikuttavia herätysliikkeitä, joita sitten täydentävät nämä kartat. Esimerkiksi yksi kartta hänellä on uukuniemeläisyyden ja uuspietismin kannatuksen kartta 60-luvun alusta. Panen sen ihan kiertämään, koska se on ajankuva 60-luvun alusta ja osoittaa, miten nämä liikkeet silloin oli vielä tai uuspietismi oli nousussa ja sitten uukuniemeläisyyskin vaikutti vielä. Siinä on eri merkeillä pantu tähän karttaan nämä. Haavio käsittelee suhteellisen laajalti näitä 1200-luvulla syntyneitä herätysliikkeitä, niin sanottuja vanhoja herätysliikkeitä. Sitten hän nostaa esiin muut herätysliikkeet. Ja tässä osiossa hän selvittää bekkiläisyyttä,
tiedätte tämän Johan Topias Beckin, hänestä lähteneen teologisen virtauksen, joka sai vaikutteita erityisesti herännäispapistossa, ja 100 vuotta sitten merkittävä osa meidän kirkkomme papisto edusti pekkiläisyyttä. Mutta pekkiläisyys kansanliikkeenä vaikutti jossain määrin myöskin esimerkiksi Etelä-Pohjanmaalla. Ja tähän samaan hän niveltää sitten uukuniemeläisyyden. Hän käsittelee uukuniemeläisyyttä noin puoli sivua. Eli tässä on herätysliikkeiden käsittely mitoitettu myöskin niiden kokoon, koko luokkaan aika tavalla. Havio toteaa 1800-1900-luvun taitteessa, Helena Konttien herätti huomiota horrossaanojensa takia. Saanojen vaikutuksesta syntyi uskonnollinen herätys, joka levisi moniin seurakuntiin Kaakkois-Suomessa. Herätys organisoitui, kun 1915 oli perustettu orpokoti ja alettu viettää saarella vuotuisia orpokotijuhlia. Havio katsoi, että uukuniemeläisyys on luettavissa herätysliikkeeksi juuri näiden tilaisuuksien takia. Liikkeen kannatus ulottui Haavion mukaan, siis 1960 puolivälissä, 9 paikallisseurakuntaan varsin yhtenäisellä alueella Kiteeltä Rautjärvelle. Haavio sijoitti uukuniemeläisyyden omaksi herätysliikkeeksi, mutta samaan jatkumoon 1800-1900-luvun taitteen paikallisten herätysten, jalmasaksisveritteisen herätyskristillisyyden sekä pekkiläisyyden ja uuspietismin kanssa. Professori Eino Murtorinne ja dosentti Markku Heikkilä, silloinen dosentti Markku Heikkilä, julkaisivat tai toimittivat 1977 ilmestyneen kokoomateoksen Kirkko suomalaisessa yhteiskunnassa 1900-luvulla, kirjapajan kustantama. Tässä oli useiden asiantuntijoiden laatimia artikkeleita Suomen 1900-luvun kirkkohistoriassa. Varsin merkittävä artikkeli oli tiivis Pekka Raittilan laatima esitys herätysliikkeet 1900-luvulla, jossa ansioitunut herätysliiketutkija selvitti suomalaisten herätysliikkeiden yleiskehityksen 1900-luvun aikana. Tiivis artikkeli ei tietenkään mahdollistanut pohtia pienempiä uskonnollisia herätysliikkeitä seikkaperäisen. Raittila mainitsee lyhyesti Helena Konttisen toimintaan perustuvan uukuniemeläisyyden ja näkee herätyksen kuuluvan paikallisiksi katsottaviin uskonnollisiin liikkeisiin, kuten Sortavalan renkvistiläisyys ja Länsi-Suomen rukoilevaisuus. Just tämä 21 Voitto Huotari, dosentti, myöhempi Mikkelin piispa, julkaisi kirkkososiologian alaan kuuluneen yleisesityksen Kirkkomme herätysliikkeet tänään. Siis siitä on 35 vuotta. Hän kuvaa siinä herätysliikkeiden kehitystä, toimintaa, kannatusta sekä suhdetta kirkkoon ja yhteiskuntaan nimenomaan ajankohtaisen materiaalin valossa. Ja näkökulma ei ole siis ensisijaisesti kirkkohistoriallinen, vaan kirkkososiologinen. Esimerkiksi tämänkin kirjan kartat sisältää hyvin arvokasta tietoa, ja siinä on muutenkin tämmöisiä tietopaketteja rakennettu. Ja se oli oman aikanaan 80-luvulla hyvin merkittävä kirja, mutta toki tämän päivän näkökulmasta jo vanhentunut. Tässähän on paljon tapahtunut 35 vuodesta. Mielenkiintoista, että Huotari ei käsittele uukuniemeläisyyttä ollenkaan tässä kirjassa. Uusin, ja voi sanoa todella tarpeeseen, kirjoitettu Suomen uskonnollisten herätysliikkeiden yleisesitys on 2 vuotta sitten ilmestynyt teologian tohtori Teemu Kakkurin teos Suomalainen herätys, herätyskristillisyyden historia, nälkävuosista Nokia-missioon. Tämä siis ilmestyi vuonna 2014. Teologian tohtori Teemu Kakkuri on väitellyt Joensuussa evankelisen liikkeen kehityksestä toisen maailmansodan jälkeen, siis välittömästi sodan jälkeen ajasta 60-luvulla, ja hän on muutenkin paneutunut hyvin laaja-alaisesti herätysliikkeisiin, ja saatte hänen tekstejään aikaa jo lukia sitten esimerkiksi Kotimaan 24 palstoilta kantaa ottavia tekstejä. Tämä on hyvin laaja ja perusteellinen esitys. Se sieltää hyvin laajan taustoituksen, siis voi sanoa talousin sosiaalihistoriallisesti ja Suomen historian yleisjatkumon. Jatkumoon hän sijoittaa nämä liikkeet. Eli siinä on vahva tämmöinen yleishistoriallinen tausta. Ja hän alkaa sieltä ihan 1700-luvun pietismistä, aikaisempien
kirjoittajien tapaan ja päätyy ihan tähän päivään aivan uusimpiin ilmiöihin. Ja vaikka tämä on hyvin yksityiskohtainen joiltakin osin ja seikkaperäinen, niin siitä huolimatta varsin luettavaa tekstiä. Kakkurihan on varsin hyvä kirjoittaja. Ja mun mielestä tämä on nyt kaikkein paras herätysliikkeiden yleisesitys, mitä kirkkohistorian alalla on julkaistu. Ja sillä on käyttöä kyllä myöskin oppikirjana. Kakkuri sijoittaa Helena Konttisen suomalaisten naispuolisten horossaanien ketjuun, joka oli alkanut 100 vuotta ennen häntä. Hän sanoo, että Konttisen perheen jatkuva köyhyys tuotti ahdistuksia, jotka mahdollisesti johtivat ensin ekstaattisiin näkyihin ja 1905 alkaneeseen saarnatautiin. Ukkoniemelän herätys oli kuitenkin alkanut jo aikaisemmin 1880-luvulla. Nyt maallikkosaarnaajat Olli Hälvä ja Paavo Sihvonen ottivat Konttisen työtoverikseen. Ja liikkeen tukihorreksi muodostui parikanimen Orpokoti, jonka asemaa vahvistivat uudet herätykset Etelä-Karjalassa. Hän julkaisi myöskin tässä teoksessa kuvan saaren Orpokotijuhlista vuotta yksilöimä. Kansanraamattoseuran käsittelyn yhteydessä hän mainitsi lyhyesti myös saarnaaja kirjailija Erkki Lemisen 1922-1992, jonka hän nimeä erääksi Suomen lahjakkaimmista maallikkopuhujista. Lemisen kuva on julkaistu tässä yhteydessä. Kokoavia näkökohtia. Voisi sanoa, että Suomen uskonnollisten liikkeiden yleisesityksissä on ulkoniemeläisyyteen viitattu varsin niukkasanaisesti. Ja tässä yhteydessä tai näissä yhteyksissä ovat toistuneet samat asiakokonaisuudet. Helena Konttinen, hänen roolinsa horrossaarnaajana, Parikanniemen Orpokoti, Orpokotijuhlat ja sitten liikkeen levinneisyys Raja-Karjalan liikkeenä. Yleensä liike on nähty nimenomaan tämmöisenä paikallisena herätysilmiönä erona laajemmista 1800-luvun perinteisistä herätysliikkeistä ja toki myöhemmästä uuspietismistä. Ukkoniemen herätys sijoittuu siis niihin paikallisiin herätyksiin, joita 1800-luvun ja 1900-luvun vaihteessa esiintyi muuallakin Suomessa. Tiedämme, että rukoilevaisuuden ja 1800-luvun suurempien uskonnollisten kansanliikkeen rinnalle syntyi tuossa vaiheessa muun muassa Lounais-Suomessa Hannulan herätys, ja pääosin ruotsinkielellä Pohjanmaalla Svenska Österbotten vaikuttanut kirkollinen herätys Kyrkliga Väckelsen. Ja niin ikään hyvä muistaa, että tuo kaistalun herätysliikkeestä renkvistiläisyys, eli Itä-Suomen rukoilevaisuus, oli vahvasti alueellinen ilmiö. Voi sanoa, että ulkoniemeläisyys kuuluu siis ensiksikin tämmöiseen, voi sanoa, alueellisen kirkkohistorian tutkimuskohteisiin. Se on vaikuttanut voimakkaimmillaan rajatulla alueella, ja oma lukunsa on sitten, että se vaikutus levisi Karjalan evakkojen myötä toisen maailmansodan jälkeen sitten muuallekin Suomeen, mutta se alkuperäinen aluehan oli maantieteellisesti rajattu. Voi sanoa, että ulkoniemeläisyyden perussahmo Helena Konttinen oli Suomen naispuolista horrossaarnaajista yksi merkittävimmistä. Vertaisi häntä jopa 1700 loppupuolen Länsi-Suomen kansanherätyksen vaikuttaja Liisa Eerikin tyttäreen. Ja ulkoniemeläisyys kehittyi omaksi liikkeekseen, loi oman Orpokorin ympärille organisaation ja juhlainstituution, kuten muutkin liikkeet. Mutta sitten näiden, voi sanoa, sosiologissävytteisten arviointien jälkeen, kun siirrymme dogmaattis-kirkkohistorialliseen pohdintaan, niin liikkeen uskonnollis-teologisen identiteetin selvärajainen hahmottaminen ei ole ihan yksinkertaista. Nimittäin ensiksikin tietysti taustalla on tämä vanha suomalaisen pietismin juonne, joka tuli tietysti erityisesti renkvistiläisyyden ja lestariolaisuuden vaikutuksesta siihen. Sitten keittoon toivat oman aineksensa Helena Konttisen horrossaarnat ja apokalyptiset lopunajalliset pohdiskelut, jotka oli tietysti subjektiivisia, ja toki spiritualismi on aina hyvin ongelmallinen alue noin hengellisessä kentässä. No sitten tulee tämä anglosaksisen herätyskristillisen elementti,
joka alkaa vaikuttaa myöskin liikkeeseen. Sitten täytyy muistaa, että Ukuniemeläis on nimenomaan tunnettu diakoonis sosiaalisessa toiminnassa. Orpokoti, vanhainkoti, kaikki muu, mistä varmaan Juha alan tutkijana teille puhuu. Ja tässäkin tietysti me näemme liittymäkohdan vanhaan pietismin perinteeseen. Pietismi ja herätysliikkeet ovat antaneet vahvan lähtökohdan diakonian kehitykseen. Alkaen Frankien Hallen laitoksista ja 1800-luvun Saksan herätysliikkeen Erweckungsbewegung aktiviteeteista. Miksi Wilhelm Löhe oli diakonian uranuurtaja, Hampurissa J.H. Wischern loi kristillis-sosiaalisen työn, eli herätysliikkeet ylipäänsä Euroopassa ovat antaneet pohjaa diakonis-sosiaaliseen toimintaan. Taustalla tietysti on ollut se, että herätysliikkeiden yhteiskunta käsityksessä ei ollut sijaa tämmöiselle, voi sanoa, yhteiskunnan rakenteelliselle uudistamiselle, pikemminkin sitä pelättiin. Tuo kaistelun herätysliikkeessä eli myöskin tämmöinen kumouksellinen pelko, ja ne mieluummin sijoittuivat tämmöisen patriarkaalis-konservatiivisen yhteiskuntanäkemyksen säilyttävän ajattelun piiriin. Ja siinä nimenomaan vastaus sosiaaliseen hätään nähtiin diakonian ja filantropian ja tämmöisen avustustoiminnan lähtökohdista käsin. Eli herätysliikkeiden sosiaalinen vastuu kanavoitu nimenomaan yksilön auttamiseen, diakoniaan, filantropiaan, ei siihen, että olisi vaadittu radikaaleja yhteiskunnan rakenteiden muuttamisia. Käytännössä me tiedämme, että tämä herätyskristillinen panos diakoniaan on usein näkymätöntä ja lähimmäisen hädästä nousevaa palvelua. Voi sanoa, että maan hiljaiset ovat puurtaneet tällä saralla usein ilman palkkaa, kunniaa tai valtaisaa julkisuutta. Siis sosiaalisen kysymykseen on vastattu ensisijassa diakonia ja avustustoiminnan keino. Toisen maailmansodan jälkeinen ukuniemeläisyys, joka siis on jo siirtynyt sieltä Karjalasta sijoiltaan muuallekin Suomeen laajemmin, voidaan minusta monin perustein liittää osaksi suomalaista uuspietismia tai ehkä jopa evankelikaalisuutta, mutta itsenäisenä liikkeenä. Tiedämme hyvin, että hyvin monet ukuniemeläislähtöiset uskonnolliset vaikuttavat toimineet uuspietististen järjestöjen palveluksessa. Varmaan katseeni kohtaa ihmisiä, jotka voivat allekirjoittaa henkilöhistoriassaan. Ja sitten oman haasteensa ukuniemeläisyydelle toki toi 1960-luvun uuspietismin uusi nousu ja siihen liittynyt radikaali kirkkokritiikki. Ja tämä ukuniemeläisyyden, voi sanoa, kirkkopoliittis-teologinen sijoitus ei ole ihan yksinkertainen. Tuleva tutkimus voisi esimerkiksi analysoida vaikkapa Konttilehden sisältö ja dogmatiikan, tai jopa kirkkopolitiikan näkökulmasta ja sijoittajan liikettä Suomen kartalle ylipäänsä herätysliikkeeseen verrattuna tai sitten uuspietistislähtöisten herätysliikeryhmien vastaaviin kannanottoihin. Mä sen verran, kun mä Konttia selailin, kun Teuvo lähetti, niin mä huomasin, että siinä on omat nyanssinsa myöskin tämän päivän keskusteluun ja omat paikkansa. Tosin on hyvin vaikeasti määriteltävissä, missä menee sitten uuspietismi ja ukuniemeläisyyden raja, tai uuspietismin lähtöisten järjestöön ja tämän ukuniemeläisyyden raja. Mikä on sitten se todellista aitoa ukuniemeläisyyttä? Se on vaikeasti määriteltävä kysymys. Selvä joka tapauksessa on, että ukuniemeläisyys on tänään edelleen kokemus ja herätyskristillisyyttä, joka kantaa mukanaan myös pietismin aineksia. Mutta näyttää siltä, että tämmöinen tunnustuksellinen luterilaisuus tai varsinkin ortodoksian vahva perintö on huomattavasti vähäisempi kuin esimerkiksi evankelisessa liikkeessä tai rukoilevaisuudessa. Kiitos. Kiitoksia professori Talonen. Nyt on mahdollisuus keskustella ja kysymyksiin suoraan hänelle. Olkaa hyvä. Oliko siinä profetioita hänen tässä kurissa saarnoissa? Voiko hän vastata siihen, että olisi se niin profetia? Kysymys oli, että oliko profetia näissä unissaarnoissa? Vastaatko joko? Mä kerään muutaman kysymyksen, jos tulee muita. Joo, samalla on Keijo ja sitten Jouko. Tämä
täällä liikkuu. Tuo moniste ulkoniemeläisyyden levinneisyydestä tietysti on vähän arviokysymys, että miten se vaikutus katsotaan. Tulen tuolta Kankaanpäästä ja muun muassa Kankaanpäässä, Siikasissa ja siinä Porinkin ympäristöporissakin, niin minun käsittääkseni siellä on myös ulkoniemeläisyyden vaikutus kohtuullisen vahvana pohjavireenä, mutta en huomannut, että neljöitä olisi merkitty tai suunnikkaita Länsi-Suomen alueelle. Tossa. Sitten Jouko vielä kolmassa sitten vastaa. No niin. Jouko Jyrkämä. Erittäin antoisa ja mielenkiintoinen esitys. Usein kun näistä puhutaan, näistä siis herätyksistä ja Helena Konttisen toiminnasta, niin puhutaan sillä tavalla, että siis hän henkilönä oli se vaikuttaja. Itse asiassa hän henkilönä mun ymmärtääkseni oli hyvin vähäinen vaikuttaja, mutta se mikä jäi todella vaikuttamaan oli K.K. Sarlinin tekemä kirja, Eräs meidän ajan profeetta. Eli Helena kuoltuansa puhuu aika paljon. Ja se kirja tietysti on liikkeenkin piirissä ollut vähän, siinä on monenlaisia kysymyksiä, mutta sen kirjan vaikutus on aika merkittävä. Eikö se ole 18 painos vai mikä siitä nyt on otettu? Aika monta kappaletta niitä vuosikertoja, tai näitä painoksia on siitä otettu vuosien varrella. Että sen merkitys on minusta aika paljon suurempi tämän kirjan vielä kuin Helenan oman merkityksen. Ja siinä mielessä myöskin Sarlinin merkitys, kun hän oli redaktori, tämän kirjan redaktori, että ehkä ei ihan heijastele se kirja just sitä, millä tavalla Helena itse aikanaan niin kuin julisti. Ja siinä tulee enemmän esille tämän Sarlininkin painotuksia. Nyt ole hyvä. Joo, nämä tietysti riippuu mistä lähteistä tekijä on ottaa näitä palloja, ja nehän voi olla hyvinkin ihan täydellisiä ole. Tämä on ihan totta, mitä viimeinen kysyjä sanoi Jyrkämä, että nimenomaan Helenan jälkivaikutus näkyy tämän kirjan kautta ja kirjan toimittaja. Että tämä on luonut sitä Helenan kuvaa. Että tämä on just se tärkeä huomio. Ja Juha Valkea pääsen tietysti parhaiten tietää. Tähän profetioihin kyllähän hänellä on sitä. Tämä apokalyptiikka on yksi osa Helenaa. Ja tässä tullaan näihin vaikeisiin kysymyksiin, joita kautta aikoina aina ollut herätysliikkeissä. Yrttenpäin pietismistä alkaen, kun lähdetään yksilöimään lopun ajan ja lokalisoimaan sitä aikajanaa, niin siinä tulee sitten helposti tämmöisiä tilanteita, mitä joudutaan sitten arvioimaan myöhemmin uudelleen. En tästä osaa enempää sanoa, mä en tunne niin tarkkaan. Saanko tähän pienen repliikin? Ole hyvä. Just nimenomaan näihin profetioihin. Nimittäin mulla on semmoinen käsitys, että Helena itse ei juurikaan hirveästi näitä profetioita esitellyt missään. Hänen saarnansa oli parannussaarnaa. Mutta kun Sarlin kokosi tätä kirjaa, niin Sarlin oli erittäin kiinnostunut kaikesta yliluonnollisesta. Ja hän haastatteli hyvin vahvasti Helenaa justi näiden näkyjen pohjalta. Ja siellähän sanotaan välillä, että Helena joskus muisti, että se oli vain uni, tai oliko se uni tai oliko se näky. Mutta aika paljon nimenomaan Sarlinin tämä kiinnostus tämmöiseen yliluonnolliseen niin on vaikuttanut siihen, että se ei anna ihan oikeaa kuvaa siitä, miten Helena itse toimi ja miten se herätys oli minusta hyvin maltillista niin kuin siinä mielessä, niin kuin, että siellä ei niin mässäilty tällaisilla tulevaisuuden ennustuksilla. Kolme puheenvuoroa ensin siellä ja sitten siinä. Ole hyvä. Joo, Pitkänen. Tuosta kartasta ja tästä levinnäisyydestä ensinnäkin semmoinen ajatus, että mikä se levinnäisyys on, niin sehän tuollaisessa kartassa hyvin paljon riippuu siitä, että mikä katsotaan levinnäisyyden niin kuin semmoiseksi niin kuin sen mittaamisen niin kuin kynnysarvoksi. Eli mietin, miltä vuodelta tuo kartta oli, se oli kuitenkin sotien jälkeen. 60-luvulta. Joo. Periaatteessa 65. Joo. Niin 64-65 laadittu oli sen mukaan. Tiedän ja muistan, että isäni kävi esimerkiksi edeltäkijän Hetassa asti kuitenkin. Eli kyllä se aika laajasti Suomessa kiersi, ollessaan Parkkalehden säätiön toiminnanjohtaja. Mutta sitten tähän kynnysarvokysymykseen vähän varmaan liittyy myös tämä teologinen sijoittuminen.
luulen, että itselläni on semmoinen tuntuma, että se jonkun verran riippuu siitä, että keneltä kysyy. Että se menee mukana olevien ihmisten mukaan. Mutta sitten siinä on kuitenkin semmoinen oma, joku semmoinen vähän ohut kerrostumana sitä ulkoniemeläisyyden, että sitten mukaan kaikkia olisi. Se on minustakin vaikea kysymys tämä teologinen sijoittuminen. Sitten Juha, ole hyvä. Niin ulkoniemeläisyyden sijoittamisessa niin ehkä sellainen vaikeus tai sen, vaikka niin sen vaikuttavuuden niin arvioinnissa on se, että ulkoniemeläisyys ei organisoitunut kovin paljon toisen maailmansodan, tai siis ennen, siis sanotaan, että siitä 1900-luvun alusta konttisen kuoleman jälkeen niin se ei kovin paljon organisoitunut. Tämä liikehän ei muodostanut tällaista niin omaa esimerkiksi puhuja niin kuin organisaatio, joka olisi kokoontunut yhteen pohtimaan asioita sillä tavalla virallisesti. Ja myöskään tämmöistä niin kuin jäsen, vaikka Pariganimen Orpokirin kannatusyhdistys perustettiin jo 1917, niin se ei ollut tällainen niin kuin jäseniä kokoava yhdistys, vaan se oli kannatusyhdistys, jolla oli vain muutama jäsen. Et sieltä poikkesi niin kuin esimerkiksi vaikka Suomen lähetysseurasta, johon se sitten kyllä hyvin voimakkaasti sitoutuikin sitten jo heti 20-luvulla, niin se niin kuin tavallaan sille identiteetille haki tukia näistä evankeliumisliikkeistä, mihin Joukokin tuossa viittasi. Ja sitten Itä-Suomessa tällä ulkoniemeläisyyden vaikutusalueella oli hyvin voimakkaana nuorten kristilliset yhdistykset kaikkein voimakkaampina Suomessa. Ja se että nämä nuorten kristilliset yhdistykset Suomen lähetysseura koettiin sellaisena niin kuin viiden ryhminä, joihin nämä maallikkosaarnaajat sitten liittyvät. On hyvä muistaa, että Ervan Lähde-nimi, josta tuli sitten niin kuin tuon liikkeen yksi merkittävimmistä maallikkosaarnaista, niin hän oli vuosikymmeniä Suomen lähetysseuran matkapuhujana, tämmöisenä palkatuna matkapuhujana. Ja siinä niin kuin ne teologiset vaikutteet, mä niin kuin näen sillä tavalla, että ne teologiset vaikutteet, mitä ulkoniemeläisyyteen eniten otettiin, ne tuli tästä 1900-luvun alun lähetysherätyksestä, jonka niin kuin tietenkin merkittävin tekijä oli Suomen lähetysseura. Et siinä mielessä ulkoniemeläisyys on liitettävissä niin kuin Hannulan herätykseen niin kuin Länsi-Suomessa ne paikallisiin herätyksiin, niin se oli tällainen lähetysherätys. Tietenkin tilanne muuttuu sitten, kun tullaan toisen maailmansodan jälkeiseen aikaan, puhumattakaan 60-luvusta, niin silloin tavallaan kun NKY:t Suomen kirkon historiassa alkaa heikkenemään ja myöskin Suomen lähetysseura saa kilpailijoita, niin sitten ulkoniemeläisyys joutuu määrittelemään itsensä uudelleen, että ketä me ollaan. Ja tässä radikaalisoitumisen vaiheessa niin se ratkaisu oli se, että tämä syntyi Pariganimin säätiö, joka niin kuin tavallaan lukitsi sen ulkoniemeläisyyden, että se ei halunnut olla tiiviisti osa syntyvää kansanlähetystä. Yhteen asiaan haluan vielä kiinnittää vähän huomiota. Tuossa toi Teemu Kakkurin kirjassahan viitataan semmoiseen yhteen asiaan kuin ulkoniemeläisyyden syntyhistorian alkuun. Eli tämä Kakkurin niin tietohan on peräisin 1938 ensimmäisen kerran ulkoniemeläisyydestä luodusta niin kuin historiakuvasta, jonka Teikko Suutarinen pastori loi. Ja hänen tämän ulkoniemeläisyyden syntyhistorian perustana oli se, että hän haastatteli Olli Hälvää ja Paavo Sihvosta. Ja nämä vanhat herrat muisteli sitten menneitä ja kertovat sitten teologian opiskelijalle, että me herättiin silloin vuonna 1886 ja silloin oli semmoista pienimuotoista herätystä. Mutta historian tutkimuksen kautta tämä tulkinta on sikäli ongelmallinen, että minä ainakin tutkijana näen, että ulkoniemeläisyys itsellisenä ilmiönä alkaa syntymään Konttisen Hurmuksesta. Ja minä tuossa omassa esitelmässäni kerron siitä vähän sitten lisääkin siitä Hurmuksesta, mutta nämä Olli Hälvä ja Paavo Sihvonen vasta noin vuonna 1910 liittyvät Konttisen kanssa yhteistyöhön, he eivät millään tavalla entuudestaan tunteneet toisiaan. Ja
Ja historiatutkimuksessa kyllä niin kuin tärkeää on se, että asioilla on joku syy-seuraussuhde, mutta minä en ainakaan ole mistään löytynyt sellaista suoraa syy-seuraussuhdetta, että tällä aikaisemmalla herätyksellä, mitä pienimuotoisesti Uukuniemellä oli, että sillä olisi suora niin kuin seuraussuhde siihen, mitä sitten syntyy Helena Konttisen myötä. Se syntyy niin kuin itsellisenä ilmiönä. Tällä perusteella minä en voi ajatella, että Uukuniemen herätys olisi syntynyt vuonna 1886. Onko Talosella tähän vastattavaa? Siellä on kaksi puheenvuoroa odottamassa. Ei, hän on minun oppilaani asiantuntija. Hän on tutkinut lähteitä. Oppilas ja opettaja, se viisaa. Näin, on näin. Teillä olkaa hyvä ja sitten tässä edessä. Olkaa hyvä. No, mä rohkenen kertoa kolme tämmöistä henkilökohtaista vinjettiä ruohonjuuritasolta, jos sopii. Yritän olla lyhytsanainen. Mun nimeni on Pirjo Valkeapää ja mä oon työni tehnyt. Olen nyt jo eläkkeellä niin uskonnonopettajana nuoruudessani ja sitten kirkon perheneuvonnassa pari ja perheterapeuttina aikuisemmalla vielä. Ensimmäinen muisto mulla liittyy siihen, kun olin pikku tyttö ja kotona oli ompeluseurat ja siellä luettiin tätä Sarlinin kirjaa. Ja vieläkin muistan, kuinka mä pelotti. Mä menin pöydän alle, kun puhuttiin siitä paholaisnäystä, minkä näköinen se oli, kun Helenalle paholainen ilmestyi. Sitten mä uteliaisuuttani luin sen teini-ikäisenä tämän kirjan uudestaan. Tietysti tämän kanssa olin tekemisissä hyvin paljon nimenomaan Erkki Lemisen kautta, joka kertoi omia muistojaan evankelioidessaan Helenasta. Ja sitten se, miten hän niin kuin pelkisti sen, mitä iäkkäämmäksi hän tuli, hän sanoi, että sitä tärkeämpi hänelle on armo ja sitä tärkeämpi on se, että Jumala on rakkaus. Nämä jäi mulle mieleen ja mäkin olen näistä asioista niin kuin osalliseksi tullut näissä hänen evankelioimistilanteissaan. Ja sitten vielä kolmantena, että istuin kerran Oron myllyllä. Kansanraamattuseurahan on Parikkalassa, josta mä oon kotoisin, niin aika vahvana mukana ja nimenomaan tämän Oron myllyn toimintakeskuksen kautta. Istuin siellä kerran ja eläkkeellä oleva Uukuniemen kirkkoherra, nimeä en enää muista, puhui. Ja minun vieressäni istui semmoinen Uukuniemen ukko, isot karkeat kourat ristissä. Ja hän sitten sanoi mulle, kun se puhe loppui, että tämäkin se tuli sinne Uukuniemelle surutoina, mutta Uukuniemen ukot, hyö rakastiit hänet Herran. Nämä mä halusin tässä, nämä muistot mulle mieleen. Kiitos. Kiitos, siinä oli hyvä ajankuvaus. Olkaa hyvä. Niin. Joo, siis minä olen Seppu Salmi Ylämaalta, Kaakkois-Suomesta, Etelä-Karjalasta. Tässä tämä kirja, 19. painos, luultavasti viimeinen versio. Nuorena miehenä luin sen kirjan, niin täytyy sanoa, että luin kauhistuksen sydämeeni. Vaikka en tietänyt, että Sören Kierkegaard oli joskus sanonut, että joka lukee Raamattua oikein, lukee kauhistuksen sydämeensä. Mutta minä luin Helenan kirjaa ja luin kauhistuksen sydämeeni. Niin lakipitoinen se minusta oli. Ja sitten kun tähän seminaariin tai symposiumiin valmistauduin, niin otin netistä vähän tietoja. Ja siellä oli tämmöinen lause. Helenahan arvosteli hengellisiä liikkeitä. Kirkon piiriin kuuluvista ovat muka kaikkein kelvottomimpia evankeliset kristityt ulkokullaisessa jumalisuudessaan, jossa vain armoa ylistetään, mutta laki puuttuu. Tunnen piston sydämessäni, kun ajattelen, että nyt se liike, missä eniten tällä hetkellä olen mukana, on nimenomaan evankelin herätysliike. Ja sitten kysymys näille alustajille, en tiedä, ehkä täällä on Juhalle enemmän, mutta toivon, että Joukokin ottaa siihen kantaan. Olisiko Helenan julistusta koskaan niin suuresti arvostettu, tai olisiko se merkinnyt ihmisille niin paljon, jos ei se olisi tapahtunut horrostilassa, jolloin ihmisille tuli tunto, nyt Jumala puhuu suoraan tämän julistajan kautta. Jos hän olisi selkotilassa puhunut ne puheensa, niin veikkaan, että sillä julistuksella ei olisi läheskään sitä painoarvoa, mitä nyt annetaan ymmärtää hänen julistuksillaan olleen, ja jopa niillä profeetioille, jotka menevät yli sen, mitä on kirjoitettu. Jouko Talonen, vastaatko, ole hyvä. Mites Juha? Juha vastaa seuraavaan luentoon. Varmasti tällä oli erittäin suuri merkitys tällä nimenomaan tällä esiintymisen tavalla, koska
vaikka sitä horrospuhumista oli ollut hyvin paljon, oli muidenkin kuin Konttinen siihen aikaan, mutta kuitenkin se oli siinä mielessä kummallista, että kun tähän hän tuossa omalla luennolla tai esitelmässä, niin siihen liittyykin, niin tämä selvin näkijän ominaisuus esimerkiksi, että hän seuratilanteessa puhuu niin kuin selvinnäkijän sanoin jotakin sellaista, mitä joku ihminen on jossakin tehnyt. Vaikkapa joku tämmöinen tarina, että on hevonen varastettu ja viety jonnekin suoreunaan ja pistetty sinne kiinni ja se on kuollut sinne ja sitten kuka tämän on tehnyt, ja niin Konttinen sitten seurapuheessaan tai horrospuheessaan sitten ilmaisi, että täällä seurapaikalla on sellainen henkilö, joka on sen tehnyt. Eli siinä on sellainen yliluonnollinen, tietenkin tällainen hyvin yliluonnollinen aspekti tässä hänen esiintymisessään. Että, ja mä luulen näin, että se hänen vaikuttavuutensa oli pitkälti just tässä tämmöisessä ihmisten ikään kuin arkiseen elämään liittyvissä havainnoissa, että jotakin on tehty vastoin Jumalansa tahtoa. Mä sanon vaan ihan arviointiperusteen. Siis mäkin luulen, kun miettii 1900-luvun alun tilanteen. Tosin näitähän oli Suomessa siellä, täällä on ollut aikaisemminkin horrospuhujissa, uutta ollut, mutta ainahan poikkeava kiinnostaa, niin kuin tiedämme tänäkin päivänä. Ja se oli kuitenkin erilainen kuin paikallisen papin saarna siinä mielessä. Tietysti naispuolinen julistaja vielä ja näin. Että kyllä varmaan täällä esiintymistavalla oli merkitystä, tällä mihin Juha sanoi, mutta että nythän tietysti sisältöhän on aina ratkaiseva, mikä näissä kaikissa on, ja siihen nyt en tässä yhteydessä puhutaan. Sitten vielä siellä, ole hyvä, Lauri. Niin, olen Lauri Konttinen ja Helene Konttisen pojanpoika. Ja tämä, minkä takia lukunimeläisyys ei ole niin tunnettu herätysliikkeelle, niin johtuu ne siitä, ettei sitä koskaan ole perustettukaan. Se alunpitäen toimi niin siellä Parikanniemen Orpokoni-yhdistyksen toiminnan ja nykyisen sen hengenien toiminta perustuu Parikanniemen säätiötoimintaan. Mutta silloin Helena Konttinen, isoäiti ja hänen mukanaan toimineet sitten nämä niin sanotut ukot, ei halunneet koskaan erota kirkosta pois, vaan elää kirkon yhteydessä. Ja sen takia myöskään mitään herätysliikettä ei perustettu. Mutta se automaattisesti se toiminta heräsi sitten sen tietyn puhujakartin mukana, ja kirkkoherra Raijapa tietää, että myöskin Satakunnassa Helena Konttinen vieraili hyvin monta kertaa, ja se toiminta myöskin sieltä edelleenkin jatkuu tähän päivään asti. Samoin Kainuun puolella on sitä toimintaa, on myöskin Varsinais-Suomessa, Pohjanmaalla. Kaikki toiminta on lähtenyt, mutta ei mikään herätysliikkeen nimissä, vaan sen sanoman mukana, mitä tämä vanhat ukot ja myöskin isoäiti aikoinaan toivat esille, ja se on pysynyt muuttumattomana samalla. Niin kuin tuossa tuli edellisessä puheessa esille, että laki ja evankeliumi oli sen herätysliikkeen mukana. No niin, koska tässä nainen on ollut vaikuttava tekijä, niin viimeisen puheenvuoron saa käyttää nainen, ole hyvä. Matleena Pinola. Tässä sukumuisteloita oli... Pidätkö nostaa yksi? Näkyy paremmin. Sukumuisteloissa sen verran, että mä olen myöskin vähän niin kuin suun kautta siihen Parikaniemen ja Uukuniemeläisyyteen liittyy Väinö Hoikan tyttären tytär. Ja mulle jo ei Helena Konttisesta oikeastaan mitään muuta kuin semmoinen henkilökohtainen hyvä tuntu. Että mä sanoisin, että mua ei olisi tässä, jos ei Helena Konttinen olisi rukoillut ja nähnyt sitä, mitä Väinö Hoikan elämässä oli tapahtunut ennalta, ja ellei hän olisi antanut niitä hyviä hoito-ohjeita, joita tämän sairauteen tuomittu, raajarikkouteen tuomittu nuori mies sai häneltä luontaisohjeita. Että sillä tavalla Helena Konttisen vaikutus on ollut myönteinen ainakin yksityisten ihmisten elämään. Ja se, että Parikanniemen Orpokoti, jossa Väinö Hoikka oli vuosikymmeniä johtajana, hänen sisarensa Aura Larkkus, jonka jälkeläisen myöskin on tässä samassa tilassa nyt, niin mä luulen, että meillä kaikilla voisin sanoa, että on tämmöinen myönteinen kuva siitä liikkeestä, koko liikkeestä ja toiminnasta ja kaikkien näiden
lieveilmiöt. Tuntien ne kyllä he tietää, mutta kuitenkin se, mitä Helena Konttinen on merkinnyt siellä. Ja sitten yksi pieni asia vielä, että jossain vaiheessa on tehty kai sellaista tutkimusta vuosikymmeniä sitten, ehkä siinä vaiheessa, kun mekin lähdettiin lähetystyöhön, niin tehtiin tutkimusta, että ulkoniemeläisyyden piiristä sieltä Itä-Suomesta on lähtenyt kaikkein eniten lähetystyöntekijöitä. Ihan oikein keskiä se ehkä tietää tästä paremmin. Et siitä on tehty jotain tutkimusta ja kyllä se taitaa niin olla, että sieltä ainakin siinä vaiheessa lähtien. En tiedä, nyt on näitä uusia liikkeitä, lähetysliikkeitä, mistä tietysti on myös lähtenyt. Kiitoksia professori Taloselle ja teille kaikille erinomaisesta keskustelusta. Sen verran yhteenvetona voisin sanoa, että tuohon levinneisyyteen vaikuttaa tietysti monet tekijät. Yksi on se, että tällaista rukoushuoneverkostoa ei ole ollut olemassa. Sitten eri vuosina seurakuntien tapa niin kuin, merkitä vierailevat, niin me olemme siihen osastossa muut, eikö niin? Ja sitten kolmas syy on se, että tämä liikkeen sisällä on ollut aina sellainen tietynlainen nöyryys, eli me emme kauhean paljon lähettele tiedotteita kirkkohallitukseen, niin sen takia meille tulee vastapostia aika vähän. Mutta vielä lopuksi, niin kun Keijo otti esille tuon oman alueensa, niin juuri 2 kuukautta sitten kävin siellä, onko se Veneservin kyläkauppa, haastattelemassa tällaista vanhaa pariskuntaa, muistat nimen, niin he sanoivat, että 3 kirjaa oli kärjessä. Ensin oli Raamattu, sitten oli Helena Konttisen kirja ja sitten oli Juho Halmeen puheet. Eli kirjoilla on ollut suuri merkitys levinneisyyteen. Nyt meillä on 2 minuuttia taukoa ja sen jälkeen jatkamme seuraavalla luennolla ja toivotamme sieltä piispa Huotarin tervetulleeksi myös saliin. Eikö tänne saa vaatimattomammin tulla? Tervetuloa.